Ja se on morjesta. Jonkun verran on kyselty tota noin, noista eri modeista ja, ja tota noin, että mistä niitä löytyy ja, ja näin. Niin mä en niitä todellakaan jaksa joka videon alkaa laittamaan. Ja tässäkin niin mä tuun laittamaan esimerkiksi Wombat kanavalle sitten. Sitten tota noin, linkin, koska sillä, on nämä kartta, karttakombot aina ajan ja sieltä löytyy, löytyy ajantasaiset linkit sitten jokaiseen karttamodiin. Mutta mä nyt ajattelen, että mä nyt pääpiirteittäin näytän, mitä mulla on ja missä järjestyksessä ja miksi mulla jotain on ja näin poispäin ja mitä ei, ei välttämättä kannata olla sun muuta. Mutta tota, tosissaan täällä oikealla, on nämä käytössä olevat modit. Ja tää lähtee aina niin, että täällä alimmaisena on nämä karttamodit. Ja mulla on täällä tosissaan tämä Great Steppe. Ja nämä on sen Vombatin videoiden järjestyksessä täällä. Kannattaa katsoa tuonne. ruottu Aral on tähän lisäosa. Sitten on tämä eteläinen puolisko, sitä Venäjää. Ja siellä on, on tota noin jonkun verran näitä kaatuiluongelmia ollut, niin sinne on tämmöinen oma fiksinsä sitten. Ja siihen löytyy myöskin sitten toinen, toinen fiksi. Ja sitten kun tullaan tähän rusmappiin, niin täältä täytyy tämä def olla tämän promotsin alla. Sitten tässä tuleekin nämä promotsit. Täällä on nämä Middle East, Paketit myös. Sitten löytyy ää, tämä tota, Israel-Lebanon akseli. Ja tota, sitten on Pohjois-Makedonia. Sitten löytyy Promotsin ja ton Venäjän väliset lauttaliikenteet, niiden korjaus. Sitten on yksi ylimääräinen lauttayhteys. Sitten tuleekin nämä rusmapit. Sitten tota noin, ilmeisesti nyt tällä hetkellä, kun mä tätä videota teen, niin tämä Peterfor for Rusmap, eli tämä tekee sen Pietarin seudun uusiksi, niin ei ole täysin yhteen sopiva tämän SZM-kartan kanssa. Öö, mutta mä en ole sitä nyt ehtinyt sen enempää tutkin, niin mulla nyt on se siinä vielä. Ää, nyt on tullut myös Promotsille ja Rasmapille uudet tieyhteys, tota noin, modit Ja ne on aina tällaisilla RC-merkinnällä, eli Road Connection-merkinnällä sitten. Eli vaikka mulla olisi kaksi eri, äh, äh, eri tota noin, karttamodia, niin ne ei toimi keskenään, jos niiden välillä ei ole tiet kunnossa. Ja ne yleensä, ei aina, mutta yleensä vaatii sitten sitten tota noin, tällaisen. Sitten tämä SZM toi siihen Pietarin yläpuolelle jonkun verran alueita. Ja täällä on nyt tänne Piiteriin niin on myös fiksi. Sitten oli tämä medmappi. Tämä, en nyt ole edes ihan varma, oliko tämä nyt sitten tota noin, Sieltä, joo, tää oli se, mikä toi sinne Italian rannikoille kaupunkeja, kyllä. Ää, itse toi heitetään pois. Se on jäänyt sinne. <coughs> Eli tässä oli nyt vanha 2.43 Promotsin ja Rasmapin tieyhteydet, mutta ne oli nyt tosissaan korjattu. Sitten mulla löytyy täältä tää Uh, Romanian Extended ja tämä on ainut uh, modi, mistä mä oon maksanut. Tämä on vitosen maksanut ja siinä on sitten ikuiset päivitykset, kun tulee uutta. Niin Ne tiedostot, uh, sitten Romanian ja Promotsin välinen tieyhteys, uh, Romanian ja Rasmapin välinen tieyhteys sekä sitten ton eteläisen. Venäjän. Ja sitten on vielä englanninkieliset nimet niille kaupungeille sinne. Sitten tämä YKSRSK sk on ää, Turkki. Ja sitten Turkin ja Promotsin nimenomaan tuolle Middle East-paketille tieyhteydet. Ää, ja Etelä-Venäjän tieyhteydet. Sitten tässä on tämä Laso saari, mikä on Tanskan vieressä. Projekt Kaukasus on sitten taas käytännössä ä, Turkin ja Great Steppen välinen tieyhteys, eli sieltä Bakusta sinne pohjoiseen. Sitten rakennettu Ranska, mikä mulla on ollut pitkään aikaa, ei anteeksi ei Ranska, vaan Pariisi, ä, minkä lisäksi ä, toi Ruotsin edustalta noin saaret. Sitten mulla on vähän tällaista koko Skandinaaviassa on lauttayhteyksiä. Ja siinä olikin mun karttamodit, niitä on aika monen läjä. Sen jälkeen sen yläpuolelle ö, on, mä laittanut tällaiset grafiikkamodit, eli siellä on vähän realistisempaa tota, noin, noita, talojen valaistuksia, ö, tekoälyautojen vähän niin kuin realistisempia ajovaloja. Sitten mulla on tämmöinen Modi, mikä saa ajovaloista heijastamaan liikennemerkit, minkä lisäksi on sitten tämä Realistic Sings, mikä tarkoittaa sitten sitä, että kun siellä on oletuksena pelissä nuo liikennemerkit, on saattaa olla ruksittuna paikat, mihin ei pääse, niin tämä korjaa ne. Niin. Sitten onkin näitä Promotsin eri paketteja. Nää nyt tuo sinne sitten jotain firmoja ja sun muita. Mä en itse asiassa tiedä, onks nämä nyt täysin turhat mulla, kun mulla on noita muita. Tämä on vähän semmonen kyseenalainen, tämä on mun mielestä, nyt kun mä tätä mietin, niin tämä on väärässä kohtaa täällä ja voi olla, että on täysin tarpeettomia, mutta ne niin nyt on siellä. Sitten mulla on oikeat mainostukset, eli mä voin mennä vaikka Suomessa, niin siellä saattaa olla vaikka Särkänniemen mainostuksia, Tää tuo sen. Sitten on, tämä on toinen semmonen, Mistä mä en ole varma, että onko täällä mitään merkitystä enää, eli tää tuo näitä oikeita firmoja tonne maailmaan, mutta kun sitten on tää company add on sumin tekemä, mikä tuo nämä varsinaiset firmat tonne maailmaan, niin mä en tiedä, onko tää vaan sitten pelkästään kartalla. Mä en ole ihan varma, että onko tällä mitään vaikutusta, mä en ole nyt sitä koittanut. Ja nyt mulla on sitten tonne DLC-alueelle myös oikeat firmoja. Sitten on nämä, kun mennään noihin firmoihin, niin se, että niissä on ne animoidut portit, niin se on myös Sumin tekemä modi. Minkä lisäksi mulla löytyy Promotsiin näitä eri risteyksiä, mitkä on, on tehty, tai ramppeja moottoritiellä tehty sitten uusiksi. Sitten on Steamistä ladattuna... Öö, oikeat polttoainehinnat, nämä päivittyy sinne aika ajoin. Sitten on tällainen asfalttiin tällainen pätsi, mikä tuo sinne kaiken maailman heittoja ja tällaisia, että on vähän murtumia, murtumia lasissa, lasissa vaan asfaltissa ja kaiken maailman paikkauksia ja tällaisia, että vähän on epätasaisuutta. Sitten mun löytyy tämä vaikeen pysäköinnin modi. Tämä on nyt korjattu vihdoin ja viimein tälle uudelle, uudelle tota, noin pelin versiolle. Sitten on tämä Daniels Random Event, mikä tarkoittaa, että on näitä kaikki kolareita ja tietöitä huomattavasti enemmän ja erilaisempia kuin vakiona. Sitten mulla alkaakin näitä tekoälyliikennemodeja, eli mulla on täällä tämmöisiä pakettiautoja, mitkä on, on tota, noin eri, eri, maihin esimerkiksi. Ää, tota, esimerkiksi täällä on nyt niin kuin pohjoiseen, Ruotsit, Norjat, sun muut. Sitten tää on toi uuden DLC-alue, sitten on paltikki ja näin. <coughs> niin sinne tulee pakettiautoisiin oikeita, oikeita firmoja. Sen jälkeen lähdetäänkin sitten noihin jatsykätepaketteihin paketteihin. Eli mun mielestä niin jatsukät on ehkä yksi tärkeimpiä. Tota, noin modeja, koska tämä tuo nyt sitten niin kun, täällä on täysperä pakettia, täällä on ihan siviililiikennettä, eli täällä tulee sitten ne oikeat henkilöautot merkkeineen. Sitten on näitä eri trailereita ja niille sitten noita ää, eri paketteja. Sitten löytyy nämä kuorma-autot, pari eri pakettia. Tässä on joku, mitä tässä mahtaa olla kohta varmaan tuhat erilaista, 849 eri firman autoja. Sitten löytyy Venäjäkarttoihin omat, sitten löytyy linja-autot, minkä lisäksi löytyy moottoripyörät. Ja sitten on vielä vähän korjattu noita eri tota, noin autojen nopeuksia. Sitten on vielä lisää näitä pakettiautomodeja. Lisää nopeuteen, nimenomaan Jatsukätin liikenteen nopeuksiin, minkä lisäksi mulla on kyllä sitten vielä erikseen Realistics AI Traffic, mikä muuttaa niiden käyttäytymistä ja kaikkea. Sitten mulla löytyy äh, modi, mikä vähän tuo myös tuunattuja rekkoja sitten vastaan liikenteessä. Että ei ole, ei ole tota noin, pelkästään, pelkästään vakiorekkaa mitä tulee vastaan. Sitten mulla on tällainen, mikä muuttaa vähän realistisemmaksi niitä autojen värejä. Ja on, on vähän sen mukaisesti, että mitä oikeassa elämässä autoja tulee vastaan. Sitten kun saadaan tämmöisen grafiikat ja tekoälyt niiden karttojen yläpuolelle, niin sen jälkeen tulee sitten trailerit. Eli täällä on, on nyt sitten esimerkiksi vakin trailerit on siinä. Sitten on vähän tuningin pakki noihin oletustrailereihin. Sitten täällä tulee jatsukätin trailerit, mitkä on niin omistettavissa. Täällä on, on monennäköistä eri traileri ja sitten on myöskin näihin trailereihin niin modeja, tai ei modeja, vaan noita skinejä. Ton Lidli ja Stopartti, Selli sun muuta. Et ne tulee sitten tämän jälkeen. Ja sen jälkeen, kun tähän saadaan nyt sitten trailerit ja trailereiden skinit, niin sen jälkeen mulla on täällä autojen öö, voimalinjat tai vaihteistot, koska nämä on semmoset modit, missä pitää olla autojen alapuolella. Öö, Itse asiassa näinkin nyt on vähän nähty, että tarvitsis olla alapuolella, mutta sille nyt on niin väliä. Eli täällä on nyt erinäköisiä näitä kuormahommia, mutta nämä kuormat täytyy olla kuitenkin trailereiden yläpuolella. Ja sitten niiden yläpuolta lähtee sitten nämä mun Automodit, eli täällä on RIL, Scania, R-sarjaa, sitten on aina niin, että kun mulla nyt on esimerkiksi RJL skaania ja mulla on siihen liittyvä modi, eli tässä tapauksessa tämä sisu, niin tämä ottaa tästä modista niitä elementtejä, minkä vuoksi tämän täytyy olla ylempänä tämän sisun kuin tämä perusmodi. Ja sitten taas, jos mulla on siihen jotain lisäjuttuja, niin kuin tässä nyt on tuki näille eri DLC-paketeille, ne on sitten sen yläpuolella. Eli tänne asti on käytännössä RGL-lisäjuttuja. Sitten on Mersu, Scania, Fordi ja samaten tässä nyt mulla on Fordi täällä. Ja sen kaikki lisäjutut on tässä yläpuolella. Täällä mulla on sitten taas niin kuin Mersun MP3-actrossi. Niin koska tämä Sisu Polar on tehty tämän Mersun päälle, niin sen täytyy olla täällä modeissa myös tämän yläpuolella. Ja sitten kun siihen lisätään lisäjuttuja, niin ne menee sen niiden yläpuolelle. Ja sitten niiden skinit on taas sitten sen yläpuolella. Ja samaten täällä on Daffi, niin Daffin yläpuolella on Daffin lisäjutut sitten. Mut siinä on nyt mun eri autoja. Ja autojen yläpuolella alkaa olemaan sitten esimerkiksi täällä on SIS L Megapacki, mikä tuo sinne ohjaamoon kaikki kamat. 50K Addonsi tuo sitten kaikki nämä lamput sun muut auton ulkopuolelle. Ne on sitten sekä autojen että trailereiden yläpuolella. Sitten on vähän realistista moottoreiden noit tehokäyriä, ja sitten kaiken tällaisen yläpuolella, niin sitten alkaa tulee näitä skinejä. Eli täällä on, on näitä skinipäkkejä eri autoille, tai tämmöisiä, mitkä on niin useammalle autolle, niin on täällä. Öö, sitten kun mennään täältä vielä ylöspäin, niin öö, täältä alkaa sitten tulee näitä mittaristoja, eli mulla on eri autoihin eri mittaristot ja eri tietokoneet. Eli esimerkiksi tässä on nyt, te, tota, noin, tai itse asiassa Esimerkiksi tässä, niin tässä on nyt HD-laatuisena nämä mittaristot, minkä lisäksi mulla on erikseen sitten vielä se realistinen ajotietokone tässä. Sitten kun on kaikki tällaiset autot ja tällaiset saatu ää, laitettua, niin sitten tulee fysiikka modeja, eli täällä on tämä Momon Real Steering ja sitten mulla Air Drive, ja Air Ride, eli tota, nämä on Steamista. Ja, ja tota noin, <coughs> tämä tuo niin ilmajousutuksen tuohon penkkiin, että vähän heiluu enemmän se kameranäkymä minkä lisäksi sitten taas tämä real steering tuo, tuo tota noin, esimerkiksi jarrutukset kuntoon, että se auto ei, ei vedä ihan satasesta nollaan sitä jarrutusta ja, ja tota, kääntö vähän rauhallisemmaksi. Sitten sen lisäksi mulla on täällä tämä, millä mä saan ötökät, Tuulilasiin. Ja tosissaan niin näiden fysiikoiden, tässä voisi olla muitakin fysiikkamodeja, niin sen yläpuolella alkaa tulla sitten kaikkea tämmöistä yleistä, on kameramodia. Sitten mulla on tämä, että siellä maailmassa ei kellu nämä kuvakkeet. Ja sitten mulla on tämä käyttöliittymä täysin erilainen, niin se löytyy täältä. Sitten mulla on navigaattoreissa toi nopeusrajoitus isommalla. Sitten mulla on nämä näkymät, että ne on siellä ylhäällä koko ajan ne keikan tiedot sun muut, niin ne näkyy siellä. Sitten mulla on aidommat noin peilien katselukulmat. Tääkin on Steamistä, Itse asiassa nämäkin on Steamistä. Sitten mulla on näet nämä virtuaalipeilit on pienemmät ja ne on yläkulmassa kiinni. Sitten mulla on tekoälyliikenteen ää, toi hälytysajoneuvot, eli nämä on tota, tuo oikeet äänet ja vilkut sun muut siihen. Sitten niin kuin nähdään nyt niin kuin tämän yleisten juttujen yläpuolelle tulee sitten ää, äänimodit, Eli nyt mulla on tämmönen sound korjaa kaikkea tekoälyliikenteestä, ympäröivästä maailmasta, kaikkea, niin kuin, kaikkea mahdollista. Sitten on modi, mikä tuo pelkästään tämän tankkauksen äänen aidommaksi. Ja sen jälkeen, kun on äänet, niin multa löytyykin sitten täällä tota, noin, grafiikkamodia, Eli Realistic Brutal Weather, mikä muuttaa sitten koko taivaan käytännössä sellaiseksi, millainen siis milläkin siellä on. Sitten tulee. No mulla on tässä nyt. Tämä periaatteessa pitäisi olla tuossa. No periaatteessa ei, koska tämä, tässä grafiikkamodissakin on ääntä, niin sille ei ole niin väliä. Sitten on mun navigaattori, tää on nyt se mun itse tehty. Ja sitten näiden yläpuolella mulla on kaikki tällaiset. <coughs> tavallaan, niin kuin, mitkä vaikuttaa koko maailmaan. Eli tota, noin esimerkiksi se, että näitä täysperi saa olla kaikkialla, sitten on noita pikakeikkoja. Nyt mä just huomasin, että mulla on nyt kahteen kertaan täällä, täällä tota, noin nämä aidot polttoainehommat, eli sen voi poistaa. Sitten on Realistic Lights, eli tämä nyt kyllä kuuluisi olla siellä alhaalla. Tämä on nyt väärässä kohtaa, mutta jos se olisi nyt siirtää sinne ales, missä oli siellä se tekoälyautonkin, niin tämä on sellainen, mikä... a anteeksi, olin väärässä. Siis se täytyy olla se tekoälyauto nimenomaan alhaalla. Tämän täällä ylhäällä, koska tämä on siinä mielessä grafiikkamodi, eikä vaikuta niihin tekoälyautoihin, vaan tämä on se just, mikä tuo sen, että jos sä laitat kattovalot, niin se valokiila on erilainen kuin, kuin tota, noin ilman kattovaloja. Sitten on oikeat renkaita ja niiden hintoja. Tämän pitäisi olla semmoinen, mikä nostaa tota, niiden kadunlakaasuautojen nopeutta. Jostain syystä se ei enää nyt tunnu toimivan. Mä en tiedä oikein, mihin mä sen nyt pistäisin, Äh, minkä lisäksi tämä on se, että tämä on muistaakseni Steamistä myöskin joo, eli täällä pystyy nukkumaan neljän tunnin jaksoissa, pystyy vähän paremmin. Ja tämä on tärkeä näiden karttamodien kanssa, löytyy siitä Wompatin tota, paketista, eli tota, äh, tämä on se karttapohja sinne ja nyt tällainen on aivan väärässä kohtaa täällä. Mä siirtelen tän nyt tonne tota, noin oikealle kohtaan, missä näitä perävaunujen skinien kuuluu olla. Ja jatketaan hetken päästä, kun mä saan ton pelin ladattua, niin mä näytän vielä sen kartan. Kartan siellä sitten, että minkä näköinen on ja missä mikäkin karttamodi siellä sijaitsee. No niin, nyt ollaan peli ladattu. Ja tosissaan tuolla mun modimäärällä niin tämä kestää noin 11 minuuttia. Joten en ensinnäkään suosittele, että laitatte näin paljon modeja. Toisekseen mulla on niin paljon siellä modeja, mitkä on keskenään niin kuin ristiriidassa, että se aiheuttaa näköistä ongelmaa. Joten en, en toden totta suosittele, ne karttamodit voi siellä olla, mutta sitten kun, jos te ajatte skaanialla, niin pitäkää skaania ja unohtakaa, unohtakaa muut. Se aiheuttaa vaan, vaan ongelmia, mutta... Mä oon vähän semmonen, että mä halun, että kaikki tai, tai ei mitään, niin, niin totana, sen takia mulla on nämä mun omien autojen kaikki modit, modit käytössä. Ja, ja tota, kärsin sitten siitä, että peli suhteellisen usein myös kaatuu tai pätkii tai jotain muuta. Mutta joo, nyt kun ollaan, ollaan tässä sitten ladattu tämä peli, niin huomataan, että nämä kaikki kuvakkeet on erinäköisiä kuin siinä peruspelissä. Niin se johtuu siitä mun yhdestä modista, minkä mä näytin. Ja, ja tota, noin, mennään tänne karttaan siis nyt vielä. Eli otetaan tämä isoksi tämä kartta. Niin lähdetään nyt ensin ihan siitä promotsista. Eli Eli tota, peruspeli, jos sulla on kaikki DLCt, niin esimerkiksi Suomesta ja tästä Venäjästä sun muusta, niin ää, muistaakseni se menee niin, että Suomesta on Turku, Tampere, Helsinki. Se on tämmöinen kolmio täällä ja sitten tästä Tallinna ja nämä niin sitten kun te laitatte sen promotsin, mun mielestä niin alkuun ei kannata laittaa mitään muuta kuin pelkkä promots, ei, ei kannata lähteä lähteä tuonne Venäjään tai mitään romania lisäosia tai turkkeja tai tällaisia laittaa, Pelkkä pelkkä promotsi lähtee sillä liikenteeseen, niin se tuo koko tämän loppu -Suomen. eli nämä on kaikki promotsia, minkä lisäksi se promots kyllä parantaa näitä Turkuja ja Helsinki tunnistettavammaksi. Se tuo myös nämä Ruotsin tänne, Norjat, paremmin sun muuta. Ja sit se tuo muistaakseni tänne tämän osan, tänne Kantalahteen asti sitten. Sitten ää, meillä oli se ne Ruotsin saaret, niin ne on tosissaan täältä Visby ja Kalmarit ja nämä, tämä, nämä kaksi tässä. Sen lisäksi tämä Promots nykyisin on tuonut tänne tämän saaren, sitten meillä oli se Laeso, Laso, joku tämän tyyppinen. Niin se on tämä saari tässä. Sitten meiltä löytys nyt tällä hetkellä se Pariisi. Niin uusittu Pariisi, niin tänne on tullut lisää teitä. Mä en edes tarkalleen tiedä, minkä näköinen normaali Pariisi tässä on, mutta se on uudelleen rakennettu ja se toimii tämän Promotsin kanssa myöskin edelleen, vaikka on tullut uutta versiota. Sitten meillä oli se Medmappi, Med niin se toi tämän Lekke. Ää, Sibari, Kariati, Krotone. Tämän tien täältä lisäksi. Sen lisäksi meillä oli sitten se Pohjois-Makedonia-mappi, eli täältä tämä. Sitten meillä oli se Turkki-mappi, niin se oli tämä. Ja sitten oli tämä Libanon, mikäs olikaan. En muista enää edes, mikä se mapin nimi on, mutta Libanon jotain, Open Border, niin se on tämä, ja tähän on nyt lisätty itse asiassa tällainen, mitä mä en ole vielä käynyt ajamassa. Tämän Damaskoksen liepeille. Ja sitten meille jäi se Romania-mappi tähän. Se tuo myös tähän jonkun verran lisää. Sitten oli tämä eteläinen Venäjä, löytyy täältä. Ja sitten oli se kaukasusmodi, mikä toi nimenomaan tämän Turkin, Turkin tota noin rajalle, niin täältä löytyy sitten Georgiaa ja ää, Azerbaissania, niin Bakusta menee nyt sit, siis tie tänne Great modille ja Great modi löytyy täältä. Ja sitten on ruottu aral osa tänne näin. Sitten kun tämä eteläinen Venäjä tästä mennään ylöspäin, niin täältä lähtee sitten jossain välissä rasmappi, mikä tuo tähän, tähän lisää. Ja sittenhän mulla aikaisemmin oli vielä sitten uudelleen rakennettu puola, mitä mulla nyt ei enää ole, koska se ei ole nyt yhteen sopiva. Ja sitten mulla oli tämä Lublin kaupunki uudelleen rakennettuna, mutta se tääkään ei nyt tarvi, kun ei ole sitä puolamodiakaan. Ja sitten mulla oli se uudelleen rakennettu Pietari, mutta täällä nyt ilmeisesti on sitten jotain ongelmia sen SZM karttamodin kanssa, mikä löytyy sitten taas tästä. Ja nyt tänne on tullut uutena vielä nämä pikalevot ja nämä, se oli tuohon tihviin asti ennen. Mutta ainakin täällä nyt näyttää, että tämä tieyhteys on kunnossa, mutta mä en tiedä, onko täällä jotain ongelmaa, että se kaataa peliä tai jotain. En ole käynyt testaamassa. Ja tämä Rasmap lisää sitten tänne Kantalahteen asti tämän yhteyden. Ja täällä nyt itse asiassa nähdäänkin, mähän on ajanut Kantalahdesta alaspäin niin mulla on taas nämä tiet ajamatta, koska tässä on nyt nimenomaan se road connection on se, mikä aiheuttaa sen, että ne sitten rakennetaan nämä tiet uusiksi ja sen takia mä en ole täällä nyt sitten mukamas käynyt, vaikka mä oon oikeasti käynyt kiinni. Sitten jos meillä olisi Russian Open Spaces, niin se tulisi sitten vielä tähän, mutta sitä meillä ei nyt oo sen takia, koska se ei ole yhteensopiva tämän SZM modin kanssa. Mutta kyllä tässäkin nyt tota ajamista aika lailla on. Niin kuin nähdään, niin mä oon Italian kyllä vetänyt jo aivan ristiin rastiin. Puolan on vetänyt todella hyvin, samoin kuin Ruotsi, Suomi, Norja ja Islanti. Ja oikeastaan Ranska-Saksa-alueella mulle ei ihan kauhesto hinkuu mennä niitten pelkkien moottoriteitten takia, Mutta niinku tänne mä voisin jossain välissä kyllä mennä ja tätä seutuu täällä sitten kierrällä. Samaten kuin Turkki on täysin kiertämättä käytännössä ja täälläkin on vielä lukuisia teitä, mitkä on on kyllä ajamatta ja en oo täällä etelä-Venäjälläkään kyllä liiemmälti ollut, et kyllä täällä niin työsarkaa vielä piisaa. Vielä sitten piisaa, mutta niinkun tämän näköinen on. Ja sitten jos mennään täältä niin kuorma-auton kuorma ostoon, niin vieraalle modikuorma-autokauppialla, niin täältä löytyy nämä mun eri, eri tota modikuorma-autot. Ja tässä on nyt esimerkiksi Fordi. Mennään sieltä kustomoimaan. Niin jos mennään maalaustyöhön niin täällä on näitä mun Skinipaketteja mitä mä oon lisäillyt Niin ne näkyy sitten täällä suoraan aina niissä autoissa mitkä tukee niitä Kyseisiä skinejä Sen, sen lisäksi Jos on Niitä vaihteistomodeja, Fordia mulla nyt ei tainnut olla Niin ne näkyy, tulee tänne sitten Olisi itse asiassa näyttää tuolta tuolta noin skaania. Vaikka tosta RJL. Oliko se tänne? Ei. Mies skaania ne sitten olikaan. Löytyyköhän tuonne sitten? Täältä löytyy. Eli täällä mulla on esimerkiksi näille skaanioille, niin mulla on ää, tällainen. Jaha, ja nyt pelisit nimenomaan kaatuskin. Eli nyt siinä skaaniassa oli sitten joku. Joku tota noin. Mikä oli, oli tota ristiriidassa nyt jonkun kanssa. Ja nyt tämä on just se, minkä takia niitä ei kannata olla, koska tämä tarkoittaa nyt sitä, että me joudun tuolta pelin lokeista käydä katsomassa, että mikä sen kaato. Ja sen jälkeen, kun mä saan sen selville, niin sitten mä joudun joko lataamaan uuden modin ja, ja tota, tai niin päivitetyn modin tai poistamaan jonkun vanhan modin, tai katsomaan, että mikä modi se on. Ja sitten kun se periaatteessa, se, miten se toimii, on se, että sä poistat yksitellen modeja ja katsot, että koska se lähtee toimimaan. Toikaan ei johdu tosta vaihtoehtoista, koska mulla on toi vaihtoehto käynnissä, vaan se oli jostain muusta, mikä siinä autossa tökki. Niin se, että jos sä menet poistelemaan modeja tai lisäämään modeja, niin ne on tosi herkästi ristiriidassa keskenään niin sen takia on paljon fiksumpaa, että jos mä nyt haluan tämmöisellä ss ajaa, mulla on vaan S-Skaania ja siihen liittyvät modit, eikä niin, että mulla on siellä Mersu, Fordi, Scania, Volvoa, koska nekin saattaa keskenään olla ristiriidassa. Niin, niin tota noin, tässä on hyvä, hyvä oppitunti siihen, että älkää tehkö niin kuin minä, vaan tehkää niin kuin mä sanon. Ja tota noin. Äh, mutta tosissaan tuolla ne näkyy sitten, ne kaikki, tollaset, ja, ja tota Tää on oikeasti todella aikaa vievää puuhaa, kun näiden kanssa tappelee. Tässä on se syy, miksi mä en yleensä videoilla näytä noita, kun mä vaikka ostan jotain autoa, koska mulla tulee hyvin usein tällaisia ongelmia, ja niin mä joudun tosi usein niitä sitten ratkomaan, että millä mä saan sen pelin pysymään ylipäätänsä päällä. Ja se johtuu vain ja ainoastaan siitä, että mulla on noin tolkuton määrä noita modeja, mitkä ottaa sitten keskenään konfliktia. Ää, mutta ne karttamodit ne voi olla, jatsukätin paketit voi olla, ja sitten sen jälkeen omalla riskillä. Ja mä laitan tuohon videon kuvaukseen nyt niin kun joitain linkkejä, että mistä noita löytyy. Mä en laita mitään yksittäisten modien tota, noin linkkejä, mutta mä laitan, laitan niin semmoisia yleisluontoisia siihen, siihen, ja tota, kerron siinä, siinä jotain, mitä mistäkin löytyy. Niin Toivottavasti on niin kuin jotain apua edes ja että mistä, mistä voitte lähteä etsiä sit ongelmia. Mutta se on nyt tältä erää. Tämä video tässä. Me ei, ei nyt tässä niin kuin mitään sen kummemmin niin pelailla varsinaisesti. Tämä oli vähän nyt tämmöinen yleiskatsaus ja esittely, mutta se on tältä erää. morjesta.